Artturi Niittynen Inhan tehtaalta vastaan meidän 3 venemerkin Busterin, Yamarinin ja Crossin myynnistä. Yksi tärkeä osa meidän venemyyntiä on lisävarusteiden ja varaosien myynti meidän jälleenmyyjille kaikilla markkinoilla. Ja tätä varten meillä on ollut vajaa 10 vuotta käytössä verkkokauppa, minkä kautta jälleenmyyjät ovat voineet tilata tarvitsemiaan lisävarusteita ja varaosia. Alusta on toiminut hyvin, mutta se on tullut tiensä päähän ja tietoturvasyistä, niin jouduimme käynnistämään uuden projektin pikaisella aikataululla. Ihan alkuun me kartoitettiin markkinoilla tarjolla olevia valmiita verkkokaupparatkaisuja, mutta nopeasti päädyttiin siihen, että lopputulokseen, että niiden toiminnallisuudet ei oikeastaan tue meidän B2B-verkkokauppaa, ei tilaamisen, maksujen eikä toimitusten osalta ja myöskään se haaste, mikä meillä on meidän liiketoiminnassa, että myydään tuotteita usealle markkinalle ja useassa valuutassa, niin tarvitsimme räätälöidyn vaihtoehdon ja sen myötä otimme yhteyttä Ambientiaan ja nopeasti löydettiin semmoinen kokonaisuus, mitä lähdettiin toteuttamaan. Heti projektin alkuun käytiin tarkasti läpi aikataulu ja miten se on realistista toteuttaa keskellä kiireistä sesonkia. Ja Ambientia osoitti hyvää pelisilmää ja joustavuutta sen suhteen, että projektin aikataulutus, palaverikäytännöt ja toteutustapa tehtiin asiakaslähtöisesti, eli sen mukaan, miten me ehdimme keskellä kiirettä osallistua projektiin. Aina projekteissa on haasteita ja hankalia hetkiä. Aina ei tiedetä etukäteen, mitä ollaan tekemässä ja mitä halutaan. Ja tämmöisessä hetkessä, kun tuli vastaan, että tarvii käydä keskustelua, että mikä on paras vaihtoehto ja oikea toteutustapa tietylle asialle, niin käytiin keskustelu, punnittiin eri vaihtoehdot ja päädyttiin nopeasti ratkaisuun, jolloin niin kuin projekti eteni suunnitellusti. Projektin lopputulos vastasi sitä, mitä haettiin, eli se tukee meidän lisävarusteiden ja varaosien myyntiä. Jälleenmyyjien palaute on ollut hyvää ja verkkokauppa on ollut toiminnassa viime kesästä lähtien. Projektin päätyttyä niin Ambientien kanssa yhteistyö on sujunut hyvin. Tukipyyntöihin vastataan nopeasti ja ollaan tyytyväisiä, että meillä on nyt tietoturvallinen verkkokauppa tarjolla meidän jälleenmyyjille.